Hounilaver 256, olemme valmiita. Golden Princess 32 voit siirtyä valmiustilaan. Loppu. Golden Princess 32 kuittaa. Vierasko Esko taas nakapihalla Epen -DD? Äänessä Flower Soldier 69, everything is clear. Näytä taikasi Golden Princess 32. Loppu. Pysähtykää soiden virkavallalle. Vrei să pleci, dar nu mai ei. Nu mai ei. Nu mai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar nu mai ei. Nu mai ei. Nu mai ei. Chipul tău și dragostea din tei Poppa 05, oletko kuulolla? Juu, saatana. Täällä ois yksi geissi sulle dudkiiddavags 3 Jonnea pöllilavan ESää sivasda, sun tehtävä on hommata ES tagasin. Helppo nakki 05 kuittaa. Ei viddu gummeni iisisti, älä. Vähän guumoddaa nyt. Älä oo mamman poika. Meillä on vidusdi ESää ja muulla ei oo väliä. Tiesinpäs. Pidä Antakaa ES heti takaisin. Miten tiesit, että me oltiin asialla? Aiemmin. ES-pommi ja sytkäri nuolen päässä, kaikki on siis mukana. Ryöstö onnistuu varmasti. No voi jumalauda, vidun stalkeripaska. Nyt lähdään hanee vidun nobe 2.d. ES danne saadana paskaperkele gagarad.